5, 4, 3, 2, 1. Mennään vasen helppo. 5. Nyppy. 71 yli. Vasen eri yli. Jatkuu loiva. Ja tuplanyppy 4. Nyppy 6. Oikea loiva lyhyt 8. Pikkunyppy 2. Oikea K. Ja vasen helppo yli. 6. Nyppy 5. Nyppy 4. Vasen loiva lyhyt yli heittää 5. Nyppy hyppää. Oikea loiva pitkä. Nyppy 4. Nyppy 3. Jarrunyppy 4. Oikea tiukka yli. 5. Vasen plus pitkä yli. 5. Nyppy. Vasen loiva. 100. Nyppy. 2. Oikea eri yli. 8. Vasen eri yli. 7. Nyppy. 6. Pikkunyppy 5. Nyppy 120. Nyppy 2. Oikea loiva lyhyt. 100. Pikkunyppy 2. Nyppy vasen K yli. Eli nyppy vasen K yli. 3. Oikea K yli. Ja nyppy 6. Nyppy 3. Vasen K. Jatkuu loiva. 100 yli. Nyppy 6. Oikea M pitkä yli. 4. Nyppy 2. Nyppy 7. Vasen eri. 100. Nyppy 100. Vasen K. 120 yli. Oikea loiva lopussa ylipidä. Jarru 3. Vasen K pitkä. Ja nyppy 100. Nyppy hyppää 4. Nyppy hyppää 6. Oikea eri yli. Jatkuu helppo yli. 2. Nyppy. Jarru 3. Alas vasen tiukka. Pitkä. Ja oikea K. 4. Nyppy 2. Oikea M yli. 3. Nyppy 5. Vasen helppo yli. 5. Oikea täys. Ja nyppy 8. Oikea tiukkaa. Yli. 2. Vasen K yli. 5. Oikea M yli pidä. Ja vasen M yli aukee 3. Nyppy oikea K. Eli nyppy oikea K. Jatkuu M. 2. Vasen loiva lyhyt yli 4. Pikkunyppy vasen loiva yli ja oikea loiva pitkä lopussa yli 3. Vasen M. Ja nyppy 2. Oikea M yli puoli pitkä 2. Nyppy 3. Vasen loiva yli 4. Oikea eri yli 2. Vasen M yli 3. Nyppy heti vasen K pitkä kirraa yli 2. Oikea K yli. 6 yli. Vasen M putoo. 5. Nyppy vasen M. Jatkuu loiva. Ja nyppy 2. Oikea loiva lyhyt yli 2. Oikea M yli. Jatkuu eri pitkä yli 4. Oikea K 1. Vasen M yli. 6 yli. Oikea loiva lyhyt ja vasen loiva. Jatkuu 5 vasemmalle. Nyppy heti vasen K yli. 3. Oikea loiva. 8. Lyhyt vasen jatkuu 3. Vasen eri yli. 4. Oikea K yli. 5. Nyppy. 5. Vasen K yli 4. Oikea loiva. 100 yli.
Eli oikea loiva 100 yli. Pikkunyppy 6, oikea eri yli. Ja vasen loiva pitkä heittää alussa ja lopussa yli 6. Oikea loiva, lyhyt yli 100. Pitkä nyppy 3, vasen loiva lopussa yli 5. Oikea K pitkä alussa yli 7 yli. Vasen M yli sumppu heti oikea M yli. Eli M yli sumppu heti oikea M yli. 8 vasemmalle. Vasen loiva yli heittää jatkuu 6. Vasen loiva jatkuu helppo pitkä ja pitkä nyppy 7. Oikea eri pirun pitkä lopussa yli 100 yli. Jarrunyppy oikea loiva pitkä pidä, vasen tiukka risteys isolle eli pidä. 200. Oli vaikka ryskäystä. Oo. Vasen helppo pirun pitkä 400. Oikea täys 200. Nyppy 250. Ja nyppy 180. Oikea M pitkä. Ja nyppy 150. Nyppyjarru 100 vasemmalle, oikein miinus, risteys. 121. Vasen M, pirun pitkä. 3. Oikee plus. Ja vasen M, pirun pitkä. 2. Oikee eri pirun pitkä kirraa vähän lopussa. 4. Eli siitä kirraa 4. Vasen täys 100. Vasen helppo lyhyt yli 3. Oikee loiva 8. Nyppy oikee helppo pitkä 150. Oikee helppo yli 161. Oikee täys 7 lopussa vasemmalle, vasen M. Eli M. Jatkuu loiva, pitkä. 4. Oikee K. Ja nyppy 6 vasemmalle. Oikee loiva, pitkä yli. Jatkuu 5, lyhyt oikee 1, vasen K. 5. Oikee loiva, pitkä yli. 180. Häilyvä nyppy 200 yli. Oikee loiva 120 vasemmalle. Jarru lyhyt vasen eri 4. Vasen tiukka risteys. Oikee eri yli. Vasen M pitkä 8. Vasen helppo lyhyt. Ja oikee M 4. Vasen M pitkä kirraa lopussa 5. Eli kirraa lopussa pitkä 5. Vasen helppo lyhyt yli 3. Oikee eri 6. Oikee M 7. Pikkunyppy 6 vasen plus 7. Oikee eri 7. Oikee eri yli mene. Jatkuu 100 oikealle. Oikee loiva lyhyt 300. Pikkunyppy 7. Oikee loiva yli 160. Piru pitkä nyppy 100.
ja nyppy 300. Vasen helppo lyhyt yli 8. Vasen loiva lyhyt yli 100. Nyppy hyppää 100. Nyppy hyppää 2. Nyppy 100 yli ja nyppy 160 yli. Nyppy hyppää 7. Nyppy 1 vasen eri lyhyt yli heittää mene 5. Nyppy 2. Nyppy 6 vasen täys yli ja nyppy 6. Jarru häilyvä pikkunyppy 3 oikee tiukka risteys. 8. Oikee M. 7 oikealle. Oikee loiva yli. 4. Nyppy 3. Nyppy vasen loiva yli. 5 vasemmalle. Nyppy 2 oikee eri lyhyt. Nyppy 2 oikee eri lyhyt. 5. Vasen eri. Ja nyppy 4. Vasen eri kirraa M. Yli aukee. 5. Oikee M. Ja 5 oikealle. Eli oikee M ja 5 oikealle. Oikee helppo yli 3. Jarru. Nyppy oikee K. Jatkuu 3. Oikee M. Ja vasen M. 5 oikealle. Vasen eri pitkä pidä. Ja oikee eri lyhyt. 4 vasemmalle. Vasen eri puoli pitkä. 8. Vasen täys ja nyppy 150. Jarru pitkä nyppy 2 vasen K. 6. 6 yli. Nyppy. Oikee helppo ja nyppy 6. Oikee helppo lyhyt yli pidä 3. Vasen eri yli 100. Oikee K-pirun pitkä 8. Vasen eri 3. Nyppy 4 oikealle. Oikee loiva 8. Oikee loiva jatkuu 2. Oikee eri lyhyt jatkuu 3. Vasen loiva pitkä yli 82. Oikee K. 4. Vasen K pitkä. Jatkuu M pitkä. 6. Oikee eri aukee. 5. Häilyvä pikkunyppy 100. Oikee M lyhyt 3. Vasen K kirraa tiukkaa. Eli 3 vasen K kirraa tiukka. Ja nyppy 3. Oikee plus. Ja vasen M pidä. Ja oikee tiukkaa. 2. Vasen plus pitkä. Ja oikee eri. Jatkuu 4. Oikee eri. 5. Vasen tiukka risteys isolle. 140. Oikee täys 200. Vasen täys 150 yli. Häilyvä nyppy 4. Oikee eri puoli pitkä. 140. Nyppy. Vasen helppo lyhyt. Pikkusumppu. 100 yli. Nyppy 140 oikealle. Vasen eri. Ja oikee eri pitkä yli. 150 oikealle. Eri pitkä yli 150 oikealle. Oikee M. 4. Vasen loiva yli. Jatkuu 4. Vasen loiva 8. Nyppy 5. Oikee täys yli 100. Nyppy heti vasen loiva 100. Nyppy 100. Oikea lyhyt sumppu 5. Nyppy 120 yli. Oikee eri
Ja nyppy vasen loiva puoli pitkä 120. Oikea eri lyhyt yli 5. Vasen eri pitkä yli heittää, jatkuu jarru 6 vasemmalle. Vasen plus pidä heti. Oikea plus risteys 150. Vasen loiva pitkä yli. Jatkuu 5. Vasen loiva 2. Oikea eri 5. Vasen eri. Jatkuu loiva pitkä. Ja nyppy. Oikea loiva 250 yli. Nyppy 250. Nyppy 100. Oikea loiva yli pidä. Ja vasen loiva pitkä yli 100. Nyppy 8. Huomio teräväsilto 3. Vasen M. 4 yli. Vasen K 5. Oikea loiva. Lyhyt sumppu. 2. Oikea eri lyhyt. Yli 8. Vasen loiva lyhyt. Ja nyppy. Oikea loiva 7. Nyppy ja oikea eri yli pitkä. Jatkuu loiva sairaan pitkä. Nyppy jarru 8. Vasen tiukka. Risteys isolle. Eli jarru 8. 180. Vasen täys 8. Nyppy 160. Oikea loiva pitkä yli 4. Eli oikea loiva pitkä yli 4. Vasen loiva yli 8. Nyppy 5. Oikea täys yli 200. Nyppy maali 500 yli. Hienosti ajoit. Kiitos. Kiitos. Ainakin pyörätäisin loppuun. On varmasti. Joo, siitä ei ole kyllä epäilystä. En tiedä, olisiko järkevämpi ollut ajaa tuo alku hitaammin ja säästää tähän loppuun vain näin, en tiedä, se on mahdoton sanoa. No niin, se on vähän mahdoton sanoa, mutta taas toisaalta ei siinä alussakaan kestä älyttömiä niinku säästellä. Niin. Ehkä parempi näin. Eihän tuo nyt ihan hullulta tuntunut tuo. Ei. Ajettu. Mikä ajettu? Joo.